Moikka ja tervetuloa seuraamaan tätä mun ja Uljaan treenipäivää. Ja kun huomenna meillä on koulukisat, niin nyt vähän koulutasoista treeniä. Tuolla on Anni, moi! Moi. Niin se opettaa mulle tämän koulutunnin ja se pitää myös, täällä on ne kisat. Niin mä en ehkä, huomenna ei tule videota, koska en halua keskittyä ihan itse niihin kisoihin. Niin joo. Mutta eiköhän mennä ja lähdetä töihin. Mulla on tois yksi kuvakulma vaan, niin mä toivon, että se nyt pitää sen. Ei näy kuitenkaan niin kuin, kaikkea kuitenkaan ei näy, mutta jotain näkee. Joo. No niin, lopeta se hölöttäminen ja lähdetään alkukäynnille. Joo, Anni. Hyvä, tosi hyvä. Hyvä, Uljas. Hyvä. Mene. Hyvä. Hyvä, älä anna liikaa äänitehosteita. Okei. Sitten voi ottaa pitkät sivut ravia. Okei. Ravi. Hyvä ravi siinä, joo, hyvä. Sitten vaihdetaan suuntaa. Kokorota leikkaa sieltä päädystä tänne katsomon alkuun. Sitten pitkillä sivuilla taas ravi. Ravi. Hyvä ravi. Joo. Sitten voisi ottaa tää katsomon puoleinen pitkä sivu laukkaa. Muuten ihan käynnissä. Okei. Hyvä laukka. Joo. Hyvä. Tosi hyvä. Hyvä. Sitten haluatko kokeilla sitä toista osaa ravista? Joo. Ja haluan kokeilla. Okei, eli nyt sitten vaihdetaan suunta. Ja sitten kuitenkin vielä se pätkä laukassa ja just noin. Just, hyvä. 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 Me ei muuten äsken nyt tajuttu, että sä etit koko ajan sitä laukkaa, mutta ei haittaa. Nyt sitten pitkät koko rata uralla, niin toista juttua. Joo, toista ravia. Kiemurruksille. Siis katsojille mä nyt kerron tän, että tää näyttää niinku ravilta, mutta tää on hevosille. Ei ravi, mutta täällä istunnossa tää tuntuu ravilta. Noin, sitten laukkaa vaan. Sitten kun ollaan menty pari kierrosta laukkaa, niin voit vähän ottaa niitä peruutuksia, pysähdyksiä ja sivulle menoa. Hei, mitä sä teet? Joo, sille tuli nälkä. Täällä on siis heinäkippo täällä vieressä. Mä nyt käännän sitä kameraa, koska mä en jaksa tulla pois sellaista.
Niin täällä on heinäkiippo täällä vieressä, niin sieltä tuli nälkä. No niin, ota pois sieltä. Ota pois. Uljas, pois. Sitten pysähdy. Peruutus. Ja teet. Hyvä. Sitten sivulle. Jatka eteen. Sivulle. Pysähdys. Taakse. Eteen. Hyvä. Tämähän menee tosi hyvin. Joo, niin menee. Tää menee tosi hyvin. Susta ja Uljasta tulee mahtava pari huomiselle kisoihin. Kiitos. Sitten voitais kokeilla rataa. Eli nytten missä sä siinä oot, meet kentän keskelle, peruutus eteen, käännyt tarhojen suuntaan, laukkas iso laukka, sen puoleinen iso sivu, ravi pikkusivu, iso laukka, iso sivu. Muistatko? Joo, mä menen käynnistetään loppuun tälleen, että mä pääsen takaisin tohon, koska mä en nyt heti tosta voi mennä sivulle, niin mun pitää tehdä se pienessä vauhdissa. Siitä keskelle. Peruutus. Eteen. Tää puolen laukassa. Ravi. Ja laukka. Sitten koko rata leikkaa. Kasikkoa laukassa. Tiukat kurvit. Sitten voisi alkaa tekemään ehkä päätyympyrää. Kokeillaan sellaista. Uudelle ei ole ennen tehnyt tällaista päätyympyrää. Eli päätyympyrässä teet päätyympyrän. Siitä koko rata leikkaa toiselle sivulle ja 1 kierros laukka. Okei, mä tuun sinne tekemään päätyympyrän. Mennään. Päätyympyrä noin. Sitten koko rata leikkaa noin. Hyvä. Hyvä. Sitten 1 kierros laukassa. Hyvä. Tunti voisi olla tässä, mutta saat jäädä tähän vielä. Mun pitää lähteä nyt tonne vessaan ja samoin tonne ruokkimaan noin hevoset, kun ei täällä ole paljon noita työntekijöitä. Ja sitten kun noilla työntekijöillä nyt loppui toi työvuoro, niin mulla alkaa työvuoro nyt, niin mä en voi pitää enää tuntia. Mutta saat jäädä vielä tekemään video, jos haluat. Mä jätän sut tänne tekemään videota. Okei. Heippa Anni. Heippa. No niin. Nyt me jäätiin tänne sitten. Nyt me jäätiin sitten tänne ihan yksikseen. Niin, nyt me jäätiin tänne ihan kahdikseen ja Uljan kanssa. Niin tehdään vähän pieniä ratoja. Joo, mene takas sinne. Mulla on tämmönen keppi. Ja kun mä teen keppi, tämmönen, jos on sitä juttua, niin se ei näy. Ja joo, alkaa ihmetellä, miten mä saan sen tolleen. Mutta, joo, tehdään nyt jotain tällaista pientä juttua. Joo. Tehdään tällaista. Juppa juppa juu juu, juppa juppa juu.
Chuppa-duppa-doo, chuppa-duppa-doo, chuppa-duppa-doo. Ai, moi. Mäpä oon tän tallin kuuluisin ratsastaja ja mä jatkan tästä videokin. Mä jatkan tästä tätä videoa. Joo. Eli ai. Oliko pakko lyödä sun hevosellas mua? Joo, mutta et sä saa tulla mun tunnille, tälle yksityistunnilleni. Ja sitten samoin et sä voi kuvata tätä videoa, sä et aina voi kuvata. Sulle tulee yli huomenna sun touhutuakin, jos alas silloin kuvaamaan sitä. Yli huomenna saat kuvata. Yli huomenna? Ei se ole sama kuin nyt mä kuvasin. Ei se ole sama kuin nyt mä kuvasin. Niin. Kahteen kertaan kun toistaa, niin pitäisi saada. Koska mä oon tän niin suosinut. Hihi. Hihi. Eli lopeta. En jaksa mene pois. Mä jään kattoo. Mä jään muuten kattoo. Siitä kieltä. Saat jäädä kattoo jo. Yeah! Sorry. Oh my god. Nouse ylös. Jalka. Ihan tylsää. On nyt Elli hiljaa ja anna mun ratsastaa. No niin, tehdään tämmösiä pieniä ratoja. Elli. No. Haluatko tehtävän? Joo. Haluun. Mikä tehtävä? Ai. Laita mulle puomia tohon. Okei, näin. Nyt samalla kun Elli me laittaa puomeja. No niin, sulla on sitten nälkä. Kiva. Eli saa siitä nyt senkin sitten. No niin. Eli saa nyt sitten siitä senkin. Tosi kiva Ellille tosi kiva. No joo, syö nyt sitten ja tuut sitten. Tehdään sitten niitä juttuja. Toivottavasti Elli pistää jonkun kivan radan meille. Noniin, nyt loppuu. Noniin. Ai! No, Elli kato samalla. Mutta täällä nyt sitten on näitä esteitä vallan suinkin. Joo, päädetään tolleen kamera noin. Nyt se on hyvä. Eikö laita tekemään puomeja ravissa ensin. Vähän osuu, mutta ei haittaa. Okei. Sitten nää. Sitten laukkaassa. Ai hyvä. Tiukka kurvi. Toisessa suunnassa. Nää. Aika hyvä, joo. Tykkään. Tiukka kurvi. Noin. Ja no nyt mä en kauheasti tykännyt. No, mennään sitten vaan tolleen. Laita peruutus. Noin. Hyvä, sain hevosella korjattua ne. Joo. Nyt pitäisi miettiä uusi rata. Tuolta vois mennä tonne. Ja sitten tosta. Joo.
Hei. Moi. Moi. Onko sulla jotain kerrottavaa mulle? Mä lähden nyt tallilta ja tänne jää vielä Pasi ja Pena, niin ne hoitaa tallin loppuun sitten, kun sä lopetat tämän tunnin. Mutta mä en enää sitten oo täällä, niin halusin nyt vaan ilmoittaa sulle, niin et hätää nyt missä mä oon. Ei kukaan hepona olisi potkaissut mua tai jotain, niin olisin se ollut sairaalasta jotain, niin en enää oo täällä, niin mä lähden nyt sitten. Okei, heippa! Heippa! Mutta miksi menet sieltä? Mä vähän oikaisen tuolta. Mä pääsen nopeampi autolle. Okei, heippa, heippa! No niin, nyt sekin sitten lähti. Täältä ei kohta enää ketään. No. Ei se kannattaa. Joo. Mä ehkä jätän Uljaa nyt vaan tänne. Mä jätän Uljaa nyt vaan tänne, koska mä en ehkä jaksa nyt enää. Mulla on omas evätkin, niin Uljas saa tulla nyt täällä ihan rauhassa. Okei, Uljas, peruuta vähän, peruuta. Mä otan sulta ne varusteet pois tässä näin, kun mä saan sut kiinni siihen. Noin, satula tosta. Hitsi pitää satula niin kirjalle tosta. Noin. Ja sit. Suitset. No nää uudet suitset, niin on niin vaikeet. Noin. Tosta satulakin. Noin ja tosta noin. Ja näytälle katsomaan. Noin. Nyt sä tuolla, pappa. Pannaan se nyt olla tässä hetken, kun haluan olla nyt kun ja no siihen nukahti. Joo, siirry vähän siitä kameraa edestä. Siirry vähän. No siihen jäi. Siihen sitten jäi. Mutta mä menen nyt tänne istumaan. Joo, kamera tänne näin. Joo, tää oli nyt aika lyhyt video. Tällainen pikkuvideo, mutta kyllä mä ehkä. Ai niin, mennään kahvioon. Kun sieltä mä saan herkkuja. Onkohan edes auki? En tiedä. Katsotaan hetki tätä. Tän hölmöilyä, jos ei nyt vaan nukkuis. Tekeekö se jos mitään? Tuohonko toi on aika hyvä toi paikka. No niin, mitäköhän se tekee? Ei se nyt varmaan tee mitään. No, mennään sitten kahvioon. Mennään sinne. Hypätään yli. Joo, mennään tosta. Joo, tää on vähän sekalaa tän videon kuvaaminen sitten. Moi, mitäs sä haluaisit? Mä haluaisin tällaisen kakuna. Mä haluaisin, ei kakku. Muffinsi olisi aika hyvä. Joo. Muffinsi. Okei. No niin, tässä kun me nyt odotellaan tätä ruokaa, niin
Hei, anteeksi. Niin? Meillä oli muffinsit loppu, niin, mutta meillä on näitä muffinsia juttuja, niin mä teen sulle tästä nopeasti. Muffinsista kestää vähän aikaa. Joo, ei haittaa, mä voin kuvaan silloin sen aikaa. Mä menen pöytään ottaa. Juu, me vaan. Mennään. On tääkin sekana video. Joo, tästä tulee nyt vähän huono. Joo. Tästä tulee nyt tosiaan aika huono, koska tää on nyt mun eka video multa, niin mä en kauheasti pysty kuvata mitään övereitä videoita. Tossa olisi tehdä muffinsia. Oi kiitos, joo. Kiitoskin paljon. Kiitos. Joo, kiitos. Joo. Joo, mä maksan myöhemmin. Joo. Joo. Noin. No niin, jatketaan myös. Nyt sitten. Missä mä oon? Komero. No niin, nyt mä sain siis ton muffinsin. Niin. Mä asetan muffinsin nyt. Sitten joo. Mä asetan muffinsia. Maistetaan. Joo, vähän erikoinen tapa. Joo, mä oon tällä hetkellä jo pöydällä. Kiva. Aika hyvää. Ai! No. Joo, mä oon nyt taas pöydällä näköjään, mutta no, tää video taitaa olla tässä. Kiitos kun katsoit tän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa!